Hei Kirkko, ois Pepen veroista asiaa? Kato vittu vei. Istu siihen vaan. Mitä Sigma nyt vittu? Annaks Pepe slaidaa tällä kertaa? Ja mitä toi läski mulkkaa saatana? Meillä on kuluja ja ylläpitokustannuksia. Kirkkovero rahoittaa saunat ja muut seurakuntatilat. Jos niitä ei käytä, niin se on kuule ihan oma moka. Mutta äijä, in the name of Christ, please. Estän kerran. Rakkani jauhamat paska, kautta tätä. No hö. Bukatesta uusin, vaan 4 lyökyläläisellä on tämmönen. Paavi, Dalai Lama ja profeetta Lihis. Nyt 4. 4. kuuluu herra BTS:lle ja pian minulle. Jätkö sit on Tommista sittari parkkipaikalta. Istukseen sisään ja ulos. Mitäs silitetään ja siellä on koko Simpsonien perhe vahtimassa sitä saatana autoa, eikä mulla oo sandalista, niin miten helvetis mun pitäis pölliä se? Mulla olis tällainen, se vaan piivittää, en tiedä mitä se tekee. Vai tuolla vai? Onks toi sande? Mitä helää, VIRL? Kato Petro. Oot viimein palannut. Joo, tuli just työn asti tommoista Pepen verovelkoja. Onhan toi nyt vähän perseestä. Mut ei se mun ongelma oo. Joo, en mä niin väittänytkään saatana tako. Kerropa nyt. Tuus tonne autoon. Mulla on karkkiakin siellä. Karkki natsa. Minne matka? Tommiston sittari, se parkkiksella. Onko? No niin, aja. Joo. No siis mitä Saffenalla on? No siis, alkoi vituttaa, kun siellä on tiet punaisia ja mä suutun, kun nää punaiset. Mitä helvettiä? Tässä on... Pysähdin nyt herran nimeen. Toi Cybercyclekin säätää saatana. Ota vei ihan rauhas vaan. Ok. Mitä helvettiä sä nyt haluat? Tajutko se on vitu paljon. Se kyllä mun mielestä haisee. Niin. Ja siis kuka vittu? Yksi tyyppi ala-asteelta. Ok. Älä ota ittees. Ja entäs muuta? Tässä on muuten myöhäinen joulukortti. No, kiitti. Unohdin antaa aattona. Onko nätti? Lähes nyt vetelee vätys. Tossa saatana. Tuo noin meksikolaisetkin. Tuo pitäis hakkaa. Kuulu. Vittu. Ulos saatana. Noin, ulos. Ei herregud. Ei herregud. Mistä se pyssy vaan? Tossa. Mitä maailmansua? Mistä pyssy maan? Ei. Sori. Katos vaan, mun lempitubettajat. Ai vittu mun selkä. Mikä tää on? Mulla ei mitään menetettävää sit vittaan. Jos oisis sä, niin ois saatana. Yrittiks nää pölliä mun Bugattiin? Homma hanskassa herra BTS. Me jatketaan tästä. Mua ei edes kiinnosta mikään. Kso! Noi pitäis paskuja heittää Vantaanjokeen. Onpa muuten hieno paita. Mulla olis varaa ostaa teet kaikki. Meitä kso. Sushi. Ok. Aloita sä. Vittu on. Ei saatana. Toi oli kyllä paha. Mun peukot taas saatana kipeät. Niin, olisi pakko tulla härnää. Nyt Pepelle jää kyllä veroverot maksamatta. Sorjan kuulu, sanois uudestaan. Sanoin, nyt jää ne Pepen verot Joo, niin ja de. Sen tai hyenas. Voitais olla Kamla Friends. Joo. Kato tää. Kuvittele, että tässä meidän välissä olisi tämmönen lanka. Kato. Siisti homma. Oot niinku laiha niinku... Mennään meille, mut mutsi laittaa hyvää soppaa. Joo, siellä on sellainen keittiö siellä ja semmoista. Moro yökaupunki! Jäbä täällä teidän kai, meillä on taas uusi päivä Eestässä Unelmien kaupungissa. Oe, mä rakastan mestaa. Samaan tyyliin, jolla rakastat äitiä, joka tipautti sut orpokodin portaille kerran ja nyt tulee kerjään sult röökiin. Jokainen uusi päivä meinaa 100 uutta saapuvaa. Mutta vain puolet näistä klonkuista selviävät vuoden ja sekin, jos se on hyvä vuosi.
Ja miksi nämä hyökät tulevat NC:hen? No ollakseen katusamuraita, kuten Moro Moro Mustakäsi ja Kyy Kärmemies. Mitä suurempi riski, sitä suurempi palkkio, lapset. Tai niinhän ne sanoo. Mutta voit olla vain Jönköping-mestari niin kauan. Mitä nopeammin elät, sitä nopeammin kuihdut. Kunhan et saa luotia kalloa seka. NC:n legendat, tiedätkö mistä löydät suurimman osan niistä? Hautausmaa! Ei väliä mistä oot, ei väliä mistä aloitat. Mikä merkitsee täällä on kävely, jonka kävelet. Yökaupungissa! Unelmien kaupungissa.